Hei, olen Claudia, olen uskonnon uhri. Vaikka en koko aikaa juokse ympärillä ja mietin, että olen uskonnon uhri, että välillä, mutta ei aina. Tobias kysyy, minkä nimisessä lahkossa vietit lapsuutesi? Olitko lahkossa syntymästä asti vai liityitkö siihen vasta myöhemmin? Periaatteessa mun vanhemmat olivat siinä uskossa ja sen nimi on 7-päiväinen adventistien uskon puhdistusliike. Niitä on Suomessa ehkä semmoinen 40 ja Saksassa noin 400. Ja mun vanhemmat olivat siis molemmat sen uskonnon jäseniä silloin kun synnyin ja tavallaan vartuin siinä automaattisesti siinä uskonnossa olematta itse virallisesti jäsen, koska siellä virallisesti jäseneksi tullaan vasta sitten, kun otat kasteen ja sen saa ottaa vain aikuisena. Kati kysyy, millainen sanoma tai agenda oli lahkon pääperiaatteena? Periaatteessa heidän sanomaa voi kiteyttää siihen, että ollaan kristittyjä, mutta me ollaan ne ainoat kristityt, jotka ovat oikeassa, koska me pidetään sapatista kiinni. Että vähän semmoinen sekoitus ei nyt luterilaista, mutta semmoista evangelikaalia protestantilaisuutta, mutta samanaikaisesti pidettiin niinku lauantaita, siis niin sanottua sapattia, pyhänä päivänä ihan niin kuin jotkut ortodoksijuutalaiset. Joo, että se on niin kuin se perussanoma. Ja tietenkin myöskin, että Jeesus tulee kohta takaisin. Että se on niin kuin siinä adventistisanassa mukana. Saija kysyy, kävitkö tavallista koulua vai oliko lahkolla oma? No Saksassa on se hyvä puoli, että siellä on koulupakko. Että sen vuoksi kävin ihan tavallista koulua ja se oli, voin suoraan sanoa, mun pelastus. Et mä luulen, että minusta ei olisi koskaan tullut vapaa tai suht koht normaali ihminen ilman, että olisin voinut käydä tavallista koulua. Et mä tiedän, että jotkut lahkolaiset lähetti omia lapsia tai jopa muuttivat lapsineen esimerkiksi Itävaltaan, missä ei ole koulupakkoa, missä voi kotona opettaa omia lapsia. Seinät ovat täynnä Raamatun sanoja ja sen voi sitten kuvitella itse, että millainen ihminen siitä tulee, jos sen ei periaatteessa saa mitään muuta luettavaksi kuin Raamattua. Niin, että siinä on melkein toivo jo menetetty. Tavallinen koulu oli mulle kullan kallis, kullan tärkeä myöskin ja mulla oli siellä yksi ainoa ystävä, mikä periaatteessa ei olisi saanut olla, mutta kun siihen aikaan vielä käytin koulua lauantaisin ja mulla oli erivapaus uskonnon vuoksi, joten mun piti sille parhaalle ystävälle sit soittaa aina niin kalenterin mukaan, jos oli esimerkiksi talvisaikaa, niin sitten heti kun sapatti loppui, siis ihan ortodoksilaisuuden mukaan se loppuu silloin, kun aurinko laskee lauantai-iltaa, niin mä sitten soitin sille ystävälle ja kysyin, että mitä teillä on tänään ollut koulussa. Ja hän sitten selitti kaikki ja onneksi hän oli luokan paras ja mä olin luokan toiseksi paras, että ei ollut niinku suurempia ongelmia sen kanssa, vaikka periaatteessa 1/6 opetuksesta multa jäi pois. Janika kysyy, mitkä olivat kiellettyjä asioita lahkossa? On helpompi kysyä, mikä oli sallittua, että mä varmaan tulen unohtamaan jotain, koska siitä on niin kauan, kun siitä on yli 30 vuotta, että mä oon lähtenyt sieltä pois. Siis kielletty on, aloitetaan nyt tämmöisestä kuin ollaan kasvissyöjä, siis liha on kielletty, alkoholi on kielletty, kaikki substanssit, missä on jotain kofeiinia, esimerkiksi kahvi ei saa juoda, musta teetä ei saa juoda, Coca-Cola on kielletty, siis ollaan hyvin terveysintoilijoita, niin että pitää elää semmoista tosi terveellistä elämää. Ja sitten se työskentely lauantaina, hikoilu lauantaina,
koulunkäyntiä lauantaina. Periaatteessa voi niin kuin ihan saman tyylin kuin ortodoksilainen juutalainen. Esimerkiksi ei saanut valmistaa ruokaa lauantaisin. Kaikki piti olla valmiina niin kuin perjantaina. Ei saanut siivota lauantaina, että siellä oli hyvin tiukkoja sääntöjä. Ja sitten ei teatteria, ei oopera, ei mitään, missä ihminen on keskipisteessä, että ei saanut fannittaa ketään. Kaikki moderni musiikki oli kielletty, että suurin piirtein vain klassinen musiikki ja sekin myöskin valikoiden, koska Wagner oli kuulemma satanisti, että hentäkään ei saanut kuunnella. Niin kuin kaikki rokki, tietenkin siinä oli satanallisia viestejä rockissa ja elokuvateatterissa vain, jos on niin kuin luontoelokuva, että ei mitään keksittyjä tarinoita. Siis periaatteessa olisi myöskin ollut kielletty lukea romaaneja. Ja se piti olla oikea tarina, niin sanottiin, että oikea tarina. Tietenkin jälkeenpäin aika huvittavaa, että ne kuvittelee olevan raamattu, että se olisi oikea tarina, niin siellä missä käärmeet puhuvat ja aasikin. Mutta silloin se oli sellainen sanoma. Ja sitten naisille vielä paljon pitempi kieltolista, että no kaikilta oli kielletty esiavioliinen seksi tietenkin. Sitten naiset eivät saaneet pitää housuja, että paitsi jossain erikoistilanteessa, esimerkiksi urheilemalla, niin jos olit urheilemassa, sitten sait pitää. Meikki oli kielletty, lyhyet juukset, sitten koruja oli kielletty, että kaikki itsensä koristelu oli periaatteessa kielletty, että et saanut olla niin kuin huomion keskipisteessä, että piti aina olla hyvin, erityisesti naisena, hyvin pidetäytyväinen ja semmoinen niin kuin kiltti ja ei liian voimakkaita mielipiteitä ja niin kuin suu kiinni. Sitten naisen tehtävä on niin kuin passata miestä, että periaatteessa, jos sä olet naimisissa, et saisi käydä töissä niin kuin naisena. Että oltiin pikkuisen, no jo, jos ei ole vielä lapsia, niin sallittiin vielä, mutta viimeistään sitten, kun ensimmäinen lapsi tulee, niin sitten keittiön ja viettämään loput elämästä ja olla siellä hyvä äiti ja hyvä niin kuin kokki ja ainoastaan lapsia varten. Niin, ja perheen pää on mies, että mies sanelee, missä mennään ja minkälaisia päätöksiä tehdään. Joo, mä oon varmaan jotain unohtanut, se lista on pitkä. Niin tiettyjä ammatteja oli myöskin kielletty, että kaikki, missä täytyy soveltaa niin sanottua maailmanlakia, sen vuoksi esimerkiksi lakia ei voinut opiskella, koska olisi pitänyt lakimiehenä soveltaa ihmisen lakia ja siellä oli niin kuin motto, että pitää aina soveltaa Jumalan lakia. Että esimerkiksi avioerot eivät ole sallittu heidän mukaansa, että sä oot ikuisesti naimisissa. Joten jos se lakimiehenä niin kuin autat toista eroamaan, esimerkiksi niin kuin se on syntiä. Sen mukaan myöskin tuomarin ammatti on kielletty ja syyttäjän saman tien, niin poliisin ammatti on kielletty, ehdoton kielto käyttää aseita, on totaalikieltäjä, että niin saat siviilipalvelua tehdä, mutta et edes saa palvella niin kuin tämmöisenä lääkintämiehenä niin kuin armeijassa, että se on myöskin niin kuin kielletty, että aikamoinen lista, täytyy sanoa. V kysyy, rangaistaanko lahkossa huonot jäsenet? Joo, ehdottomasti. Että se vähän riippuu siitä, ensinnäkin saadaanko selville, kuinka tarkasti saadaan selville, että mitä on tehty ja kuinka vakava se on. Mutta mä voin esimerkiksi kertoa yhdestä esimerkistä, että silloin oli kysymys pariskunnasta, joka oli siis naimisissa, mutta kun lapsi tuli 6 kuukauden jälkeen ja oli kuitenkin täyskasvuinen, niin sen parin piti mennä niin kuin seurakunnan eteen ja
tavalla ripittää ja sanoa koko seurakunnalle, voi, me olemme niin tehneet syntiä, annatteko meille anteeksi? Okei, sitten annettiin anteeksi. Että niin kun, jos on niin selvä tapaus, että ne kuitenkin jää sinne, on molemmat jäsenet, niin kun, sitten annetaan anteeksi, mutta jostain toisesta rikkeestä voi olla, että sua heitetään niin kun seurakunnasta ulos. On tietenkin rajatapauksia, milloin mä kuulin semmoisesta, että jos sä teet jotain ja sua kaduttaa, niin esimerkiksi et saa sitten osallistua ehtoolliseen joku tietty aika. Se on enemmänkin se syyllistäminen, se semmoinen niin kuin shaming, niin kuin semmoinen, että sua katsotaan tämmöisellä silmällä, että se et ole linjalla, se et ole nyt hyvä niin kuin, jäsen ja sun pitäisi niin kuin, tehdä paremmin ja se vaikein on, jos sä siihen koko jutun uskot, että sä uskot saman tien, että jos nyt maailma loppuu, niin kenties mä en pääse taivaaseen, koska mä oon niin kun syntillinen ja periaate oli, että sun pitää kasvaa sillä tai niin kun kehittyä sillä tiellä, että susta tulee miltä ei täydellinen. Ja jos et näe sitä, niin kun sulla on huonoja ajatuksia, sä toivot jollekin toiselle jotain pahaa, niin sitten tulee sulle semmoinen, että voi, että ennätänkö minä, kun Jeesus tulee kohta, että ennätänkö me sillä tiellä niin kuin kehittyä tarpeeksi nopeasti, että jos se sitten tapahtuu, että olenko minä valmis taivaaseen, niin sanottu. Iivari kysyy, onko lahkossa asioita, joita pyritään salaamaan ulkopuolisilta? Joo, kyllä. Nykyään esimerkiksi ei hirveästi enää siitä puhutaan, että periaatteessa kaikki rokotukset ovat kiellettyjä. Että korona on siinä niin kuin aiheuttanut täysin uuden tilanteen, mistä varmaan ei kukaan osannut kuvitella aikaisemmin. Siis tämä lahko on ollut perinteisesti hyvin rokotusvastainen ja se kuului heidän niin kuin siihen näihin ehdottomiin asioihin, että mitä oli pakko seurata. Että esimerkiksi minua lapsena ei ole koskaan rokotettu. Että mä olin niin kuin täysin ilman rokotuksia siihen asti, kun täytin jotain 16 vuotta. Niin kun mä ensin sitten itse salaa menin, niin kun ilman että minun vanhemmat tiesivät rokottamaan niin kuin itseäni. Periaatteessa siis ei saa ottaa rokotuksia, mutta sitten heille tuli semmoinen ongelma, että heilläkin on lähetyssaarnaja. Ja et se pääse Egyptiin, jos et saa keltakuumerokotetta. Piste. Että se ihminen siellä rajalla tulee sanomaan, ei mua kiinnostaa, mikä sun lahko sulle sanoo, että tänne ei ole tuloa, jos et ole rokotettu. Joten heidän oli pakko muuttaa sitä omaa linjaa. Ne kutsuivat sitten erikoistapauksia on, niin kuin poikkeustapauksia on. Muistaakseni joku vuosi niin kuin 96 tai 97 sallittiin sitä niin kuin erikoistapauksia varten, vaikka aikaisemminkin varmaan joku on jo siellä ottanut jonkun rokotteen. Ja nyt kun tuli koronaa, niin edelleen oltiin periaatteessa hyvin rokotusvastaisia. Ja mun oma isä ei ottanut koronarokotusta ja kuoli koronaan. Että silloin annettiin niin kuin virallisesti, että annetaan jokaisen päättää itse, koska se on niin kuin oma, hei, tämä on niin kuin nonsense. Jokainen päättää joka tapauksessa itse, että mikä se lause on. Että nyt niin kuin jokainen saa oman tunnon kautta päättää, mutta on se kumma, että kuitenkin varmaan 95% ne päättää, että ne ei ota sitä rokotusta. Koska ne on niin kuin totuudessa ja totuus sanoo, että rokotukset ovat pahasta. Kenties nyt mielipide on joidenkin kohdalla muuttunut. Toinenkin on kuollut siinä lahkossa, että koronaan. Niin kun, ja sellaiset ihmiset, jotka olivat täysin terveitä, ei mitään, niin kun, koska ne elää niin terveellisesti, kun ei alkoholia juodaan ja ei olla kasvissyöjä, niin ne luulee, että ei korona voi meille mitään. Se on nyt semmoinen luonnollinen vähentymä, että jos noin voi sanoa. Mutta ei ne nykyään mene kadulle mainostamaan, että meillä on periaatteessa semmoinen niin kuin periaate, että ei saa ottaa rokotusta.
Et se on nyt, siitä ne ovat nyt hyvin hiljaa. Et se on esimerkiksi yksi asia, mistä ne ei paljon puhu. Ja sitten ne ei myöskään paljon puhu siitä, että poliittinen toiminta on kielletty. Se, et saa käydä äänestämässä. Ja niin kun, siitä ne ei myöskään tee suurta numeroa. Esimerkiksi jopa ääntenlaskija. Et saa olla ääntenlaskija. Mun isältä kysyttiin kerran, että etkö tule niin kuin laskemaan ääniä, kun oli joku kunnallisvaali tai joku vaali, niin Saksassa, että hän kohteliaasti kieltäytyy uskonnollista syystä. Että mikälainen yhteiskunta tämä on, jos annetaan vain tolojen päättää, niin kun kenestä tulee poliitikko ja niin kuin eduskunnan jäsen. Mutta se on heidän filosofiansa, että se ei kuulu, niin kaikki mikä on politiikkaa, niin kun ne ei halua olla sen kanssa tekemisessä. Mutta sitä ne ei niin kun mainostaa hirveästi. Ja onhan muitakin juttuja, niin kun, jotka lakaistaan todella maton alla, että niin mun tietoon on tullut hyväksikäyttötapauksia, että ne kielletään. Ne kielletään täysin. Et sanotaan, että siellä ei ollut kukaan todistamassa, joten asia ei ole tapahtunut. Siis se ei ole ainoastaan semmoista, okei, ne on vähän omituisia ja vähän niin kuin crazy ihmisiä, joilta niin kuin, että se menee, kaikki tämmöiset suljetut yhteisöt, ne on tosi niin kuin altiita tämmöiselle, että se on ehkä se kaikkein vakavin, mistä ei puhuta. Siiri kysyy, millainen hierarkia lahkossa oli? Tasavertainen, demokraattinen vai autoritäärinen? Wikipedia-sivun mukaan se on täysin demokraattinen liike. Olen itse yrittänyt muuttaa heidän Wikipedia-artikkelinsa. Sitä aina muutettiin takaisin siihen. Heillä on ne omat trollit, jotka siellä, ainakin saksankielistä versiota, yritetään niin kuin pitää siinä. No mikä se demokratia on, jos ainoastaan miehet pääsee niin kuin ylöspäin? Että susta voi tulla vain saarnaaja, jos olet mies, ja sun pitää olla 100% linjalla, että muuten et pääse eteenpäin. Että yksi pieni eroavaisuus siinä virallisessa mielipideessä niin kun aiheuttaa, että et pääse eteenpäin. Ja nykyään ne sanoo, siis heidän virallinen johtoelin on semmoinen kuin generaalkonferenssi, tai mikä se nyt suomeksi voisi olla, niin nykyään on, yllätys, siellä on 2 naista mukaan muistaakseni, oliko se 1 tai 2, ne on tämmöiset niin kuin alibi-naiset, mä sanoisin suoraan, että se on nyt. Ne eivät saa olla saarnaaja, mutta ne on siellä ylimmässä johtokunnassa mukana, niin vähän antamassa semmoista kuvaa, että teoreettisesti sinäkin voisit sinne päästä. Mutta tosiasia on, että tavallinen nainen sinne ei pääse. Lahkot yleensä, mä oon huomannut, ne on vähän niin kuin ajasta jäljessä, että ne elää tämmöisessä yhteiskunnassa, missä meidän tavallinen yhteiskunta, eli 50-luvulla esimerkiksi, niin kun niillä on semmoinen resistenssi, ne ei ne vastustaa kaikkea uutta ja tämmöistä niin kuin uusia kehityksiä ja ensin ollaan niin kuin aina vastaan, mutta siinäkin ei kovin loogisesti, koska esimerkiksi meillä ei saanut olla telkkaria, niin se mä unohdin myöskin siellä kiellettyllä listalla, mutta sitten kun netti tuli, niin ne hyväksyvät sitä avoimin sylin, koska netin kautta saa sitä omaa propagandaa myöskin jaettua. Ja silloin kun oli korona, niin silloin käytettiin aulisti kaikki Skypet ja Zoomit niin kun, hyväksi, että silloin se oli hyvä. Mutta hei, netin kautta pystyt myöskin katsomaan telkkaria. No mikä siinä on nyt se ero? Mutta se on semmoinen, mitä mä oon huomannut, että valikoidusti eletään niin kuin 50 vuotta takana. Lauri kysyi, oliko lahkolla vahva johtaja? Miten johtaja valitaan? Okei, siis johtaja on aina mies. Se on sen johtokunnan esimies tai presidentiksi häntä kutsuttiin. Joo, hän on
vahva johtaja. Perinteisesti se presidentti on aina ollut saksalainen, mutta viime aikoina tapahtui semmoisia, koska se liikekin, se lahko on syntynyt Saksassa, että ihan sen perusteella saksalaisilla oli aina ohjat käsissä. Sitten tapahtui niin, että jäsenkasvua enää saadaan Etelä-Amerikassa ja Afrikassa, ei missään muualla. Joten ne ovat vaatineet vähän enemmän valtaa niin kuin näillä mantereilla. Että mä en ole nyt 100% varma, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että se nykyään joku etelä-amerikkalainen, joka johtaa. Mutta en mene nyt siitä takuuseen, että kun Euroopassa ne eivät enää kasvaa, Yhdysvalloissa ei myöskään toisinpäin, niin kun heiltä vähenee niin kun jäsenmäärä, kuka nyt vapaaehtoisesti semmoiseen liittyy. Että ne rekrytoi tavallaan vain omia lapsia, koska niihin heillä on eniten valtaa, mutta niistäkään ei nyt kaikki tule jäseniä. Että ne ihmiset siellä tämmöisessä hyvin köyhässä maassa, ne toivoo sitten saavansa lahkon kautta jotain etuja. Tai niin kun ylipäänsä ne uskoisit siihen, että jotain ongelmia voidaan ratkaista sen kautta, että sen vuoksi siellä on. Ja ne niin kun saavat nyt enemmän ja enemmän saarnaa ja tulee niistä maista sitten. Mutta ne eivät ole siinä mielessä semmoisia guruja, mitä ihaillaan. Hyvin niin kun avissaarnaajia ne ovat periaatteessa. Iivari kysyy, millä tavalla perheissä rangaistaan lahkon sääntöjen rikkomisesta? No se riippuu paljolti siitä, että minkälaisia sääntöjä siellä rikkoat. Että esimerkiksi niin kun mä en saanut käyttää meikkiä, mä sain jotain ilmaisnäytteitä teininä jostain kaupasta, niin mun äiti varasti ne vain, otti ne pois. Mä en enää löytänyt niitä. Ja sama tapahtui korjen kanssa, että mä ostin itselleni ensimmäisen sormuksen ja se oli yhtäkkiä pois. Ja sitten mä kysyin mun äidiltäni, koska mä tiesin, että hän on siellä aina käymässä mun huoneessani tarkistamassa, että onko kaikki ok, niin että hei, oliko se ottanut mun sormuksen? Ja sitten hän vastasi sillä tavalla, koska ei saa valehtella. Se kuuluu myöskin, niin 10 keskyt, niin kun kuitenkin ovat voimassa. Hän vain vastasi, miksi mä olisin ottanut sun sormuksen. Mä sanoin, no jos et ole ottanut toista minun perään, en ole ottanut Claudian sormusta. Hän ei halunnut sitä toista mun perässä ja tietenkin hän oli ottanut sen. Ja mä olin siihen aikaan työskentelemässä babysitterinä, niin kuin lastenvahtijana niin kuin yhden perheen luona, missä isä oli asianajaja. Mä kysyin häneltä apua ja hän sitten sanoi, että no puhuu äitisi kanssa ja vaati, että hän antaa, koska se ei käy, että varastetaan. Mä sitten vaan sanoin, että mä toivon, että sormus ilmestyy taas mun laatikkoon. Niin kun, ja jos ei ilmesty, niin sitten mä katson, mitä seuraavaksi teen. Ja siellä se oli sitten muutaman päivän kuluttua, joten se oli hän. Että ne on semmoisia pikkurikeitä, mutta jos olisin tehnyt jotain pahempaa, niin no esimerkiksi mun isäni on uhkailut, että hän ei tule rahoittamaan mitään opiskeluja, niin kun, jos minä nyt esimerkiksi eläisin miehen kanssa niin kun, avoliitossa, että sitten on rahahana kiinni, ei enää mitään. Kati kysyy, mikä rooli oli pelolla lahkossa? Oi, pelko on hirveän iso, ehkä jopa herkein instrumentti, väline heidän niin kuin laukussaan. Joku on jopa selittänyt aikoinaan, että koko uskonto voisi olla väline, mikä ihmiskunta on siinä vaiheessa tarvinnut, kun pienet yhteisöt eivät enää voineet kontrolloida ihmisiä niin kuin suoraan. Jos nykyään tiedetään, että ihmiset ovat asuneet semmoisessa 100-150 ihmisen niin kuin, pienessä
niin kuin yhteisössä. Ja siellä se kontrolli on vielä niin täydellinen, koska sä tunnet joka ikistä yhteiskunnan jäsentä, että ihmiset yleensä ei rupea rikolliseksi, koska ne tietää, että jokainen on voinut nähdä esimerkiksi, jos olet varastanut jotain. Mutta sitten kun mennään ihmiskunnan historiassa eteenpäin, niin kun mennään tämmöisiin kulttuureihin, kuten sitten Egyptissä, niin kun Mesopotamiassa, oli niin suurta mittakaavaa, missä tehtiin asioita ja oli pakko tehdä, että esimerkiksi saatiin satoa ja semmoista, että kontrolli ei enää ollut. Ja silloin se vaan on sopinut hirveän hyvin kuvaan, jos on ihmiselle vain kertonut, että hei, siellä on joku näkymätön tyyppi, joka katsoo, mitä teet. Että se on niin kuin auttanut, että ihmiset eivät tehneet niin kuin pahaa. Ja se on osoittautunut hyvin, hyvin tehokkaaksi, jos sitten sanoo, niin se ylempi olento sitten haluaa sitä ja haluaa tätä. Ja sillä tavalla saadaan ihmiset niin kuin pelkäämään. Ne pelkää, että ei tulisi pelastusta ja vielä enemmän niin ikuista kadotusta. Että se ei ole ainoastaan semmoinen pelko tätä elämää varten, mutta myöskin sitä ikuista elämää varten, jos nyt kerran siihen uskot. Ja pitkälti ihmiset uskovat vielä siihen, että se on niin totaalinen pelko, että se voi olla, että sä pelkäät jopa omia ajatuksia, että sä niin kuin kiellät itseltäsi ajattelemasta jotain ajatuksia, koska ne on syntillisiä ja ne vievät sut pois totuudesta. Että se on semmoinen niin kuin, ajattelukielto, niin tosi tehokas. Että se pelko on, mä sanoisin ilman pelkoa, että et voi pitää ihmisiä lahkossa. Täysin mahdoton. Emil kysyy, koska huomasit tai tiedostit, että elit eri elämää kuin moni muu arjessasi? No mä sanoisin siinä vaiheessa, kun aloitin käymään tavallista koulua, että silloin mä jo huomasin, että hei, meillä on asiat vähän eri tavalla kuin muilla. Ennen se oli hyvin rajoitettu. Niin kun, no joo, mä kävin myöskin lastentarhassa, mutta silloin ei ehkä mieti niitä asioita. Niin kun koulussa se pikkuhiljaa niin kun aina vain tulee selvemmäksi, että me ollaan erilaisia. Yksi asia toisen perään, niin kun, että millä tavalla me ollaan erilaisia. Mulle syntyi semmoinen omituinen paradoksi. Meillä kerrottiin, että me ollaan ne hyvikset ja toiset on pahikset, joten meillä on rakkaus ja ymmärtämistä ja sitä sun tätä, mutta mä en nähnyt sitä. Mä näen koko aika vaan, että en ollut tarpeeksi hyvä, en ollut tarpeeksi sitä eikä tarpeeksi tätä. Ja mä näen sitten siellä koulussa, että siellä oli ihmiset, jotka kannustivat, jotka kehuivat. Esimerkiksi kehuminen meillä kotona oli myöskin kielletty, että muuten lapsista olisi tullut liian ylpeitä, että opettajat kehuivat. Se teki helkkarin hyvää. Ja myöskin toisissa perheissä, että siitä kun mä tutustuin näihin muihin tai joihinkin muihin, erityisesti se mun paras ystävä, heidän perheessä oli ihan toisenlaista rauhaa ja toisenlaista ymmärtämistä ja semmoinen hyväksyntää, mitä mä en tuntenut kotoa, joten mun päässäni oli täysin niin kuin mahdoton ajatus. Eikö se pitänyt olla niin, että meillä oli ne kaikki hyvät jutut ja ne maailman ihmiset, mitä niitä kutsutaan maailman ihmisiksi, heillä piti olla vaan niin kuin paha olo ja huonoja juttuja. Mä en osannut tätä yhdistää vielä päässäni. Se oli pitkään semmoinen ristiriita, että mitä mä en osannut yhdistää. Niin pikkuhiljaa sitten vaan tuli selvä ja teini-iässä sitten ne asiat vähän niin kuin kärjistyy. H kysyy, milloin aloit kyseenalaistaa uskonnon oppeja? Teini-iässä yleensä teini-ikä on muutenkin semmoinen, että silloin aloitetaan kyseenalaistamaan, mitä vanhemmat sanoo, ihan riippumatta siitä, jos ollaan lahkossa tai ei. Mutta mä en halunnut enää hyväksyä, mitä erityisesti isäni kertoi, että mä en saanut pitää housuja.
Ja mä kysyin sitten, no mistä se löytyy, ja yleensä kaikki selitettiin Raamatun avulla. Ja silloin tietenkin isäni avasi Raamatun ja otti sieltä jostain Mooseksen kirjoista, että naiset eivät saa pitää yllä miehen vaateita ja miehet eivät saa pitää yllä naisen vaateita, koska se on Jumalalle ilkemys tai jotain siihen suuntaan. Ja se on nyt selvä hänen mielestään, että naisilla on oltava hame ja miehillä niin kuin housut. Ja mä sitten menin lukemaan sitä koko kappaletta ja mä huomasin, että ihan seuraavassa jaessa puhuttiin jostain linnunpesästä, että jos näet linnunpesään, että saat ottaa tai ottaa jopa, siellä ota ne munat sieltä, mutta elä vahingoittaa emoa. Ja mä kysyn sitten, että pätekö tämäkin jae meille, koska mulla ei ole kyllä mitään intressiä ottaa mitään munia niin kuin linnunpesästä. Niin sitten tuli heti selitys, että ei, tämä on vain voimassa israelilaisille, koska se oli sääntö, mitä silloin on annettu silloin, kun israelilaiset olivat Egyptistä matkalla Kaanaan. No minä heti sitten perään, no mistä tiedät, että se jae sitä ennen on ikuisesti voimassa ja tämä on vain heille. Tässä ei ole kirjoitettu, mun isä suuttui hirveästi, että suu kiinni, sinä et tiedä yhtään mistään mitään ja en halua enää kuulla yhtään mitään. Hän niin kuin kielsi, hän lopetti se keskustelu siihen pointtiin. Ja mä olin niin kuin, tämä oli mulle semmoinen avain niin kuin elämys, että mä huomasin, että tiettyjä juttuja Raamatusta poimitaan ja niistä tehdään ikuisia totuuksia ja toisia niin niitä unohdetaan. Ja itse päätetään, mikä kuuluu mihinkin kategoriaan. Ja periaatteessa jokainen lahko sen tekee. Toiset vaan poimit toiset jaet, toiset, että se on vähän niin kuin sitten eri tavalla, mihin kiinnitetään huomiota. Se oli se alku, että sitten housujen jälkeen tuli vielä monta muutakin asiaa pikkuhiljaa. Mä sanoin, että 12-vuotiaana alkoi se, että enemmän ja enemmän ja enemmän tuli. Ja se vaan laajeni koko aikaa. Juuli kysyy, mikä oli käänteen tekevä tapahtuma tai hetki, jolloin ymmärsit olevasi oman uskontosi uhri? Itse asiassa mulla pitkään ei ollut, siis se sana uhri ei mulla ollut mielessä. Mä elin vain siinä tiedossa, että hei, mä oon kasvanut tämmöisessä lahkossa, mä oon sieltä lähtenyt pois, siis 18-vuotiaana. Mä päätin, että en enää osallistu heidän touhuihin ja niin kun, ehkä se, että Suomesta löytyy tämä uskontojen uhrien ry, tukiyhdistys, niin kun, se vähän avasi silmät, että voi itseään myöskin nähdä uhrina, että mikä on samalla se on vapauttavaa, koska sä tiedät, et ole syyllinen siihen, että sä oot uhri, niin kun, että et ole, se on vaan sulle tapahtunut, mutta et tarvitse jäädä siihen uhrin asemaan, että voi myöskin tehdä jotain aktiivisesti ja mä oon niinku hirveästi tehnyt asioita elämässäni, että mä oon niinku käsitellyt asiaa. Mä oon muun muassa 1,5 vuotta opiskellut katolilaista teologiaa, koska mä halusin ihan oikeasti saada selville, että miten Raamattu on kehittynyt ja minkälaisia kerrostumia sieltä löytyy ja että se on niinku historian kirja, se ei ole mikään pyhä kirja. Silloin kun kuunteli esimerkiksi näitä luentoja siellä, että missä proffa kertoi, että näettekö, että tässä puhutaan jostain Jumalasta, joka on vuoressa, niin esimerkiksi niin kun Raamatusta löytyy jotain sanoa, että katso ylös vuoriin. No se on kerrostuma tämmöisestä ajasta, milloin luultiin, että vuoret ovat jumalia. Mä sain niin kun selityksiä siihen ja mä huomasin, että mä oon vain sokeasti uskonut siihen, että Raamattu on Jumalan sana ja jotenkin pitää vääntää sitten kaikki, että se sopii. Se uhrin asema on samalla vapauttavaa ja myöskin semmoinen, että no joo, jotkut muut ovat toisten asioiden uhria, että et se voi mitään, missä perheessä kasvat. Sulla voi olla joku alkoholivanhempi
alkoholistivanhempi, silloinkin olet uhri. Niin, ja sillekään et voi yhtään mitään. Vielä enemmän huomaa, jos sä huomaat ihan toisilla elämän alueilla, jotka eivät koske uskontoa, mutta esimerkiksi sanotaan nyt ihmissuhteita. Huomasin, että mulla oli jotain kaavioita, sen lahkon kaavioita edelleen päässä kummittelemassa. Et silloin niin kun huomaa, haluanko mä nyt edelleen uskoa siihen, mitä silloin mulle opetettiin. Tai ei ehkä edes opetettu, mutta sitä on vaan niin kuin saatu sillä tavalla niin kuin perintönä mukaan. Vai haluanko mä tietoisesti jotain muuttaa siinä? Semmoinen hyvin valaiseva esimerkki on, jos koko aikaa tuntuu siltä, että ei ole tarpeeksi hyvä ammatillisesti, että ponnistele, aina vain, no mun tapauksessani mä oon myöskin siitä nautinut, mä oon koulutautunut itseäni niin kuin jatkuvasti, mutta jossain vaiheessa mä oon tajunnut, että siinä on moottorina ollut myöskin mukana, että mä koko aika ajattelin, että en ole tarpeeksi hyvä. Ja se oli perintö näistä, että nyt mä oon tehnyt päätöksen, että sitten kun väitöskirja on valmis, siihen se loppuu, ei enää yhtä koulutusta sen jälkeen, ei ainakaan semmoista, mikä vaatii jotain tutkintoa tai joku tutkielma. No joo, mutta asioilla ei ole ainoastaan huonoja puolia, että se on myöskin antanut mulle jotain. Viivi kysyy, miltä tuntui jättää taakseen elämä, joka oli ainoa, mihin olit tottunut? Tuntuiko astuminen ulkomaailmaan pelottavalta vai helpottavalta? Mulle se oli suuri helpotus. Se oli ihan niin kuin maailman auki nyt. Mä olin niin kuin melkein, se oli melkein niin kuin olisi ottanut huumetta. Että oli niin semmoinen vapauttava olo. Tietenkin se oli jännä myöskin ja ihan ehkä semmoista ihan pientä pelkoa oli mukana, että mitä nyt tulee tapahtumaan, että voisiko tulla myöskin jotain huonoa, mutta se vapauden tunne oli niin huumavaa, että mä muistan se päivä, milloin mä tein sen päätöksen, se oli niin ihana siellä kevellä ulos ja ei tarvinnut mennä niin kuin sinne sabattikouluun, mihin olisi pitänyt mennä sinne vanhempieni kanssa, että mä oon enimmäkseen tuntenut vapauden fiiliksiä. Mä tiedän, että se ei ole kaikkien kanssa sama. Mä tiedän, että on muitakin semmoiset ihmiset, jotka ovat lähteneet lahkosta, joille ne pelottavat tunteet ovat niin kuin tosi esillä, paljon esillä. Niin, mulle se oli ehkä eniten siitä, kun mä näen niin paljon erilaisia mahdollisuuksia, miten mun elämä voisi kehittyä, mitä kaikkea mä voisin tehdä. Samanaikaisesti mä olin 18-vuotias, mä tiesin vuoden päästä, mä oon kirjoittanut ylioppilaskirjoitukset, että vähän niin kuin maailma on auki. Oli vähän semmoinen fiilis, että kaikki on edessä. Nyt voi tapahtua mikä vaan. Ja ei se tietenkään niin kuin koko aika ollut, eikä niin kuin, se oli vaan siinä hetkellä ja aina sitten on voinut myöskin niin kuin muistaa semmoisena hyvänä hetkenä, että silloin tuntui hyvältä. Se tuntui tosi hyvältä. Se oli vapauttava. A kysyy, miten lähipiirisi on suhtautunut lahkosta irrottautumiseesi? Oletko vielä yhteydessä niihin läheisiin, jotka ovat lahkossa? Tietenkin perheessä se oli hirveä shokki. Siis sekä äiti että isä itkivät siinä ja ikuinen kadotus on edessä ja ne oli aidosti niin kuin huolestuneita. Ja sitten mä kuulin myöskin tämmöistä, miten voit tehdä tämmöistä sun vanhemmillesi, että ne kärsi nyt siitä edelleen, kun mulla on myöskin oma YouTube-kanava enimmäkseen saksaksi. Siellä tulee kommentteja, sun äitisi itkee sun vuoksi, niin, mutta mikä vaakakupissa sitten painaa enemmän, että mun oma elämä, mitä mun kuitenkin itse elettävä, tai että mä vain sen vuoksi, että mä en aiheuta huonoja fiiliksiä niille, että seuraan sitten sitä filosofiaa ja sitä lahkoa, että
Siis ne oli täysin tyrmästyneitä tai täysin vastaan. Mun veli oli semmoinen salainen agentti, voi sanoa, että hän oli salaisesti mun puolellani, mutta ulkoapäin ei paljon näyttänyt mitään. Onneksi mun paras ystäväni Lahkossa oli lähtenyt Lahkosta 4 vuotta ennen minua. Hän oli 4 vuotta mua vanhempi ja hän oli myöskin, voi sanoa suoraan osittain kyllä siihen syyllinen, että mä läksin, koska hän oli mulle esikuva, että hän oli 4 vuotta aikaisemmin lähtenyt ja me paljon puhuttiin, että mulla oli hänen täystukensa. Ja mun paras kouluystävä yllättävän kuulisti suhtautui siihen, että mä luulen, mä olin hänelle ihmisenä tärkeänä. Hänelle se oli täysin täyssijainen, että mihin mä uskon. Että, mikä on hirveän hieno merkki, että ystävänä on sille ystävälle ihmiselle. Niin. Ja lähipiiri, mulla ei ollut sen isompaa lähipiiriä, niin ne lahkolaiset, ne suhtautuivat niin, että se et enää kuulu sisäpiiriin, jos esimerkiksi neillä on jotain kokoontumisia, ja sä menet sitten sinne jonnekin huoneeseen esimerkiksi, missä ne istuu yhdessä, yhtäkkiä keskustelu katkeaa, että se et saa kuulla, mitä ne puhuu keskenään. Mutta ne kuitenkin on semmoisia tekoystävällisiä, että kuitenkin yritetään hymyillä ja yritetään vähän siinä toivossa, no ehkä se tyttö vielä palaa, niin että sitten ainakin me olemme olleet ystävällisiä, että ei ole siis samalla tavalla kuin Jehovan todistajien kanssa, että pitäisi täyskatko, että meillä oli semmoinen, että saanut olla vielä yhteydessä, niin mutta semmoinen veli hyvin eteinen. Ei ollut siis, ei siellä ollut hirveästi semmoista isoa lähipiiriä, että ne oli siinä ihmiset jo. Kati kysyy, mitä hyviä elämän eväitä sait Lahkosta? Entä millaisia traumoja lahkolaisuus jätti sinuun? Ai, se on kyllä nyt 2-osainen kysymys ja molempiin voi pitkään vastata. No sanotaan, että ei ole niin paha asia, että sillä ei olisi myöskään mitään hyvää, että esimerkiksi tietynlainen disipliini, että esimerkiksi Lahkossa oli pakko aina maksaa kymmenykset. Että se oli ehdoton. Mun äitini oli sen Lahkon paikallisosaston rahastonhoitaja, ja siis hän on säännöllisesti kontrolloinut, että jopa taskurahasta piti maksaa kymmenykset. Jos ei olisi maksettu, niin hirveätä haluuta olisi tullut. Niin se oli mulle itsestäänselvyys, että 10% menee. Niin sitä voi kyllä soveltaa tavalliseen elämään, että kyllä, niin tämmöisellä elämän asenteella saa kyllä omistusasunnon. Että ei heittää kaikki rahaa ihan ilman, että ajattelee siitä ikkunasta ulos. Että osaa siis tämmöiset perusjutut, mikä ehkä ovat joillekin nykynuorisolle täysin vieraita, oli meillä itsestäänselvyyksiä, niistä ei edes puhuttu, että ollaan ajoissa, valmistaututaan johonkin, esimerkiksi meillä oli se, että piti aina valmistautua sitä sabattikoulua varten. Ei olisi tullut kysymyksenkään, että et olisi valmistautunut. Ja mun piti sitten myöskin näyttää koulussa, että Jumala siunaa sitä, että mä oon pois sabattina koulusta, joten se oli mulle semmoinen itse toteutuva juttu, että mulle tulee hyvät arvosanat, että niin siinä mä oon hyötynyt Lahkosta. Myös yksi juttu oli se julkinen puhuminen. Joo, minut laitettiin luterilaisen uskontotuntiin, ja tarkoitus olisi ollut, että minä kerron nyt kaikille sitä hyvää sanomaa, mitä Lahkolla on. Ja oli pakko sitten oppia perustelemaan, miksi evoluutioteoria on ihan peestä.
ja miksi Jumala on luonut maailman 6. päivässä. Ja niin, jos sitä oppii perustelemaan tämmöistä roskaa, niin sitten on paljon helpompi perustella oikeita asioita. Että jonkunlainen retoriikan, miten voi sanoa, retoriikan lahjoja sai siinä kehittää kyllä koko aikaa, koko pitkä matka. Mun piti siis puhua ihmisille ja heille selittää ummet ja lammet lahkosta. Se on voinut vaikuttaa myöskin siihen, miksi mä osaan selittää asioita ja miksi minusta on tullut opettaja. Meillä oli vain lupa olla ystäviä, siis oikeita ystäviä lahkolaisten kanssa ja jossain vaiheessa, kun olin, en muista mitä mä nyt olin, jotain 14-vuotias, niin meidän lähelle muutti yksi perhe Romaniasta, mikä Saksan hallitus oli maksanut niin Ceausesculta niin lunastusrahat ja ne kuului siihen lahkoon. Ja ne tuli sitten sinne Saksaan ja ne oli niinku pihalla kuin lumiukko tietenkin, niinku eläneet koko elämänsä siellä Romaniassa. Ja sitten se oli minä ja veljeni myöskin, me auttoimme heitä saamaan kiinni niinku sitä kouluelämästä niinku Saksassa. Että tämmöiset niinku tukiopetusta, se oli niinku kunnian asia, että sitä tekee, että auttaa näitä ihmisiä. Mä oon myöskin nauttinut siitä ja okei, niin se oli mun karjeerin alku opettajana, että siinä mielessä on myöskin hyviä asioita. Joo, ei ole ainoastaan paha ollut. Että mä luulen, että mä oon työstänyt niitä traumoja paljon ja olen ollut terapiassa, joo kyllä, ja suosittelen sitä jokaiselle, joka tulee lahkosta, mitä tietenkin lahkot ovat kaikkia terapioita vastaan, koska se niin kun heitä häiritsee, että siellä on joku ihminen, joka saisi tietää kaiken salaisimmat jutut. Onko siellä nyt ihan oikeasti joku akuutti trauma jäljellä? Se on iso kysymys. Aloitan sillä, että mä oon semmoinen ihminen, mä en voinut niinku päivästä toisen, että minusta ei tullut päivästä toisen ateisti, koska jos olet elänyt niinku koko elämäsi tämmöisessä ympäristössä, missä niin Jumala on itsestäänselvyys, että päivästä toiseen yhtäkkiä elää ilman Jumalaa on siis mulle ollut mahdoton. Siis mulla oli sellaisia välivaiheita, että mä siirryin ensin siitä tosi tiukasta lahkosta. Minusta tuli tavallinen adventisti. Mä luulin, että se on nyt sitten se iso vapaus. No ei ollutkaan. Sitten minusta tuli luterilainen ja sitten mä jätin sen luterilaisuuden myöskin. Ja nyt mä sanoisin itseäni eniten, että olisin agnostikko, että en tiedä mikä on olemassa. Että ne traumat liittyy siihen, kun mä olin sillä matkalla, että niin kauan kun mä esimerkiksi uskoin vielä siihen, että Raamatun Jumala on olemassa, niin miten mä saan tämä yhteen niin kuin päässä, että tämä Jumala niin kuin Raamatussa niin kuin esimerkiksi niin kuin antaa keskyn niin kuin vaikka murhata vauvoja, että niin kuin se ei käynyt mun päähän, että siellä se luki siinä Raamatussa. Miten tämä on voinut olla edelleen Jumalan sana? En ymmärtänyt. Ja se trauma tavallaan niin kun ratkesi, kun mun ei tarvinnut enää uskoa siihen, että Raamattu on Jumalan sana. Se meni niin kuin taivaan tuli, että ei enää ollut olemassa. Ja myöskin semmoiset, että mies on perheen pää. Miten mä saan sen yhteen, että nainen on niinku Raamatussa kuitenkin se vähäpätöisempi tyyppi, mutta kuitenkin mä haluaisin elää omaa elämää ja miksi Jumala on luonut minua niinku naisena myöskin aivojen kanssa ja fiksuna, että mun pitäisi sitten vain alistua miehelle. Raamattu ei ole enää Jumalan sana mulle, ei ole enää mitään semmoisia pulmia, niin ne pulmat on ratkaistu sillä, jos ei enää usko siihen, mitä
joku vuohen paimenet 2000 vuotta sitten ajattelivat, että olisi totta. Janne kysyy, miten näet uskonnot yleensä kokemustesi jälkeen? Ovatko ne sinulle aina väistämättä ihmisiä orjuuttavia ja harhaisia, vai kenties itsellesikin edelleen jossain muodossa tärkeitä nyt, kun olet päässyt irti siitä instituutiosta, joka on sinua vahingoittanut? Joo, hyvin laaja kysymys, että mä sanoisin, jos joku, jolla ei ole tämä tarina takana, jos hän vilpittömästi johonkin uskoo ja se on hänelle voimavara, siitä vaan. Että siis mulla ei ole mitään sitä ylipäänsä. Meillä on vapaus, me eletään vapaassa maassa, jokainen saa uskoa siihen, mihin haluaa. Se ongelma syntyi siitä, että ne ihmiset on niin varmoja tai luulee olevansa niin varmoja näistä asioista, että ne luulee, että heidän pitää tehdä lapsilleen jotain, mitä ihminen ilman uskontoa ei tekisi. Että tavallaan uskonto on ainoa asia, mitä aiheuttaa, että muuten järkevät ihmiset tekevät järjettömiä asioita. Niin mä oon periaatteessa hyvin uskontoja vastaan. Niin että mun mielestäni maailma olisi parempi maailma ilman uskontoja, mitä nykyään hirveän helposti näkee, jos katsoo, mitä tapahtuu Gazassa ja Israelissa. Että jos ne ihmiset eivät uskoisi siihen, että joku Jumala on heillä antanut tämän maan 2000 vuotta sitten, niin meillä periaatteessa ei olisi se ongelma. Mutta pitää ottaa huomioon, että ne ihmiset uskoo siihen, että se saa niitä niin kuin pois sieltä. Niin kuin pitää löytää joku kompromissi, joka tekee kaikkia suht kohtia. Kompromissi on aina sellainen, että molemmat ovat siihen tyytymättömiä. Näin se on kompromissi luonne. Mutta jos ajatellaan niin kuin ihmisen historia, jos ajatellaan ristiretkeä, jos ajatellaan kaikki uskonnon sodat, mitkä on sodittu, kaikki noitavainiot, kaikki niin kuin, se vähän hyvää, mitä se uskonto tuo tai voi tuoda, mä luulen, sitä voi saada esimerkiksi kultaisen säännön kautta. Elä, tee toiselle, mitä et halua, että sinulle tehdään. Voisi sanoa, melkein jokainen ihmisapina sen ymmärtää jo sen kultaisen säännön, että jos mä en halua, että multa varastetaan banaani, niin sitten mä en myöskään saa varastaa banaania siltä toiselta. Että se on niin helppo, että se on jo melkein liian helppo ihmiselle. Ne haluaa rakentaa jotain vielä enemmän ja pitää olla vielä niin kuin jotain muita sääntöjä, mutta se kultainen sääntö, semmoinen niin kuin, toisen huomioiminen, että niin kuin, se on rakennettu ihmiseen ja ihmiskunta varmaan ei olisi jäänyt eloon, jos emme olisi toisiamme kohdellut hyvin, koska me oltiin vain tiimissä hyviä, jos ajatellaan niin kuin ihmiskunta, että miten joku ryhmä siellä Afrikan savanneilla on jäänyt eloon. Semmoinen, että on empatia sitä toista kohtaan, että se on niin kuin rakennettu jo meidän geeneihin, että ja jos sitä vaan voimistaa, jos sitä edesauttaa, jos se on se paras uskonto ikinä, sitä varten ei tarvita mikään yliolentoa, joka katsoo sieltä jostain ja sitten rankaise, tai sitten ei rankaise, koska niin kun, sen me nähdään, hei kuinka moni ihminen nyt rukoilee, kuinka moni ihminen nyt niin kun, näissä maissa, missä on nyt näitä konflikteja rukoilee, mutta siellä ei ole kukaan, joka kuuntelee, että ehdottomasti olen sitä mieltä, että maailma olisi parempi ilman uskontoja. Jos joku on miettimässä, ja on niin kuin siinä, että pitääkö se paikkansa, mitä mulla on sanottu, tai eikö se pitää paikkansa, niin yksi vinkki on kyllä miettiä, että jos sä edelleen uskot Jumalaan, jos Jumala on antanut mulle aivot, niin minkä takia hän kieltäisi mua käyttämästä niitä? Että siinä ei ole mitään järkeä. Niin jos nyt uskoo Jumalaan, hän on antanut meille niin kuin jalat, että me voimme kävellä ja juosta, ja kädet, että voimme tehdä töitä, ja aivot, että voimme ajatella. Että siinä ei ole mitään järkeä, jos on joku Jumala olemassa, että hän antaisi tietylle ihmisille oikeuden päättää, mihin asti saat ajatella ja missä vaiheessa se on kielletty.
uskalla miettiä asioita, uskalla tutkia asioita, koska se on ainoa tie vapauteen. Että valitettavasti mä tunnen ihmisiä, jotka on niin kuin ulkoisesti kyllä lehtineet lahkoista. Niillä on jopa nimitys, se on se POMI, physically out, mentally in. Niin ne on niin kuin lehtänyt sieltä lahkosta pois, mutta ne eivät ole tarpeeksi miettineet asioita. Ne vain lakaisivat kaikki juttu maton alle. Ja sitten voi tapahtua, että monen vuosikymmenen jälkeen ne vielä miettii, entäs mitä, jos ne on kuitenkin oikeassa. Mulla meni 1,5 vuotta siihen, että mä oon opiskellut teologiaa. Mutta se oli mulle sen arvoinen. Ja nykyään on paljon helpommin. Nykyään maailma auki, YouTube-videoita voi katsoa mielin määrin. Niin kun maailman kuuluisempia teologia voi kuunnella heidän esityksiään niin kuin YouTubesta, jotka selittää ihan oikeasti, miten tämä Raamattu on kehittynyt. Mutta sitä aikaa pitää investoida ja antaa, että ei vain älä lakaise asioita maton alle. Käsittele niitä tavalla tai toisella. Vaikka se voi olla välillisesti se vaikeampi tie, vaivalloisempi tie, mutta pitkällä tehtäimellä se kannattaa. Niin. Ja sitten näitä vertaistukiryhmiä kannattaa myöskin käyttää. Meillä UT:ssa on vertaistukiryhmiä, niin että jos on niin ihmisten kanssa, jotka ovat käyneet samaa läpi kuin sinä, niin ne on ne ainoat parhaat asiantuntijat, jotka osaa sanoa, että joo, just siltä tuntuu, että mä oon käynyt tätä myöskin läpi. Tämä on semmoinen, niin kuin, tutki asioita, elä ja käytä aivojasi. Se on mun vinkki.